Hei kaikille, tervetuloa Lohkoketjut luovilla aloilla webinaarisarjan viimeiseen webinaariin. Täällä mun kanssa juttelemassa on Jenni Mumberg, Patent from Agencyn toimitusjohtaja. Ja sitten minä itse olen Patent from Agencyn luova johtaja Kristiina Terkujev. Tosiaan tämä meidän Lohkoketjut luovilla aloilla webinaarisarja sai aikaa niin lähtöönsä tuolloin 2023, jolla me saatiin AEL-säätiöltä rahoitus tämän asian tutkimiseksi. Ja sitten myöhemmin saatiin vielä Avegilta rahoitusta tämmöisen NFT-malliston kehittelyyn. Ja siitä nyt ollaan kerätty meidän omia kokemuksia tämmöiseen pamflettiin, mikä löytyy meidän nettisivuilta. Eli tässä taustalla näkyvät slaidit on siitä. Ei ole ajatuksena, että niitä tarvitsisi tässä nyt lukea, mutta haluttiin esitellä samalla tätä sitten tässä taustalla. Ja tosiaan tämä meidän agentuuri Patents from Agency on Suomen suurin vuosiagenttuuri. Edustetaan 9 suunnittelijaa ja myydään vuosisuunnittelua maailmanlaajuisesti, lisenssiperustaisesti. Ja tykätään tehdä tällaisia pieniä tutkimuksia siitä, että miten voitaisiin bisnestä laajentaa, ja siitä tämäkin projekti lähti. Eli tämän pamfletin ensimmäisenä otsikkona on lohkoketjuteknologiat ja digitaaliset toimintaympäristöt. Tässä käydään läpi näitä ihan muutamia peruskäsitteitä, joista ollaan näissä webinaareissa puhuttu ja joista myös tässä webinaarissa puhutaan, jotka on ihan niin kuin nämä tulisi teidänkin osata, mikäli haluatte niin kuin asiaa ymmärtää. Eli tämä Web3 on tällainen hajautettu internet. Tänä päivänä vielä niin valta ja voima on niin kuin suurilla teknologiayhtiöillä ja hyvin keskitetysti, mutta Web3 tarkoittaa tämmöistä tulevaisuuden internettiä, joka on hajautettuna eri puolille maailmaa. Näin siis olemme itse tämän ymmärtäneet. Olemme lähteneet nollasta liikkeelle, joten ihan niin kuin välttämättä meidän ymmärtäminen ei ole ihan täydellisellä tasolla tässä, mutta Saa toistaiseksi kommentoida. Ähm, seuraavana käsitteenä niin on NFT, joka on tällainen lohkoketjuteknologioiden kulmakivi. Meidän kaksivuotisessa tutkimuksessa ja kokeiluissa niin ollaan todettu, että NFTt on hyvin paljon, tai NFTiden asiakaskunta on hyvin paljon niin kuin tämmöistä kuluttajalähtöistä. Siellä on tehty muutamia kokeiluja myöskin niin kuin yritykseltä yritykselle, mutta ihan niin kuin todella suuri osa on tämmöistä kuluttajat tekevät ostopäätöksen. Joo, ja nämä NFTt on helposti ehkä semmoinen, mikä asiaan perehtymättömälle sitten niin kuin näkyy median tuomien niin kuin, kryptovaluutta-asioiden ja muiden kautta, että se kuulostaa jotenkin pelottavalta ja epäilyttävältä, mutta sitten tässä on tosiaan paljon tämmöisiä hyvinkin kannatettavia asioita ainakin meidän design-bisneksen näkökulmasta, niin kuin vaikka tämä digitaalinen tuotepassi ja erilaiset niin kuin sähköiset sopimusmallit, niin minkä toivoisi niin kuin valtavirtaistuvan tässä tulevina vuosina. Kolmantena on metaversumi, jotka ovat siis tällaisia pelimaailmaa muistuttavia ympäristöjä. Ja varmasti ihmiset, jotka on niin kuin pelannut erilaisissa ympäristöissä, niin ymmärtävät sitten, että minkälainen niin kuin potentiaali tässä, tässä asiassa on. Eikö niin, Kristiina? Kyllä, mutta niitä voi käyttää myös muunlaiseen kuin ihan vaan ikään kuin hubipelaamiseen, että kuten erilaisiin oppimisympäristöihin ja muihin. Ja sekin on tosi mielenkiintoista. Miten sitten lähdetään liikkeelle?
No niin, siinä onkin hyvä kysymys. Tota, Oikeastaan tämä nyt on ehkä sillä lailla mun mielestä tärkeää sitten siinä vaiheessa, kun kiinnostuu tästä asiasta, niin ottaa itselleen niin kuin aikaa siihen, että miten niin kuin perehtyy näihin yllä oleviin termeihin ja tutustuu niihin ja etsiytyy erilaisiin metaversumeihin, vaikka omien lastensa kautta, jos ei muuten ole silleen, niin kuin ajatusta näistä pelimaailmoista. Ja niin kuin käyttää siihen niin kuin hyvin aikaa, että saa jonkunnäköisen hahmon, että mistä on kyse. Ja sitten varmasti sen jälkeen, kun on niin kuin tutustunut siihen asiaan, niin on hyvä niin kuin käyttää myös hyvä hetki siihen, että arvioi, että onko tämä niin kuin mun bisnekselle hyvä juttu, onko tämä tarpeellinen juttu, kannattaako mun lähteä tässä vaiheessa, kun tämä on vielä aika kehittyvä ja ehkä vähän hähmäinenkin, osittain varsinkin, jos niin kuin aivan uutena asiana siihen lähtee. Että kannattaako siihen käyttää niin kuin aikaa nyt vai kannattaako odottaa pikkasen ja lähteä sitten vähän silleen perässä hiihtäjänä liikkeelle. Että onko tämä se hetki, kun pitää olla niin kuin se edelläkävijä vai sitten just tosiaan seurailla muita. Ja sitten niin kuin meidän kohdalla esimerkiksi pohdittiin paljon sitä, että miten tämä palvelee meitä, kun me ollaan business to business yritys. No sitten kun tämä on tehty tämä päätös, että kyllä me lähdetään nyt tähän hommaan, niin se mikä me ollaan niinku huomattu, niin näillä yhteisöillä on ihan todella niinku suuri rooli. Nämä kuluttajat, jotka pyörii näissä metaversumeissa, ne on tosi niinku brändiuskollisia, lojaaleja. Ähm, Sieltä saa hyviä ja pitkäikäisiä asiakkaita, jotka niin kuin aidosti kannustaa brändejä kehittymään. Mutta sitten myöskin niin kuin pitää miettiä sitä asiakashyötyä, mitä hyötyä niin kuin tämä juuri sinun ideasi niin kuin tuo sille asiakkaalle. Meidän niin kuin omassa kokeilussa välillä tämä asiakashyöty oli ehkä sillä tavoin vähän hähmäinen, että tuodaanko me nyt jotain lisäarvoa vai ei. Ähm, Kolmantena toisin tähän nyt sitten esille sen, että tästä hinnoittelusta. Silmiin on osunut siellä OpenSean ihmeellisessä maailmassa tämmöisiä niin kuin ristipistotöitä, mistä on otettu valokuva ja sitten tämä valokuva on mintattu ja se on niin kuin se NFT. En tuntenut, en tiedä minkälainen brändi tässä näin on taustalla tekemässä tätä asiaa, mutta oli ristipistosta otetulla kuvalla ihan hyvä hinta. Ähm, Meidän näkemys tästä hinnoittelusta on se, että mikä tahansa on mahdollista ja millä hinnalla tahansa vaan, kunhan ne niin kuin asiakkaat sieltä löytyy. Mutta sitten kolikon toisella puolella on niin kuin tämä realismi myöskin siitä, että kun me lähdettiin verottajalta kysymään ohjeistusta, että mitäs kun kryptolompakot tekevät näitä transaktioita siellä, niin mistä me tiedetään, että onko se yksittäinen kuluttaja vai onko se sitten niin kuin yritys, joka on meidän asiakkaana. Ja ohjeistus oli tämä, että jos ette tiedä, niin lähtökohtaisesti sitten arvonlisävero lätkästään sen NFTn päälle. Ja näin ollen nyt sitten meidän ensimmäisessä 18 NFT-mallistossa, 18 kuosin NFT-mallistossa, niin niissä on nyt sitten huomioitu myös tämä Suomen arvonlisävero 25,5%, joka luonnollisesti sitten tämmöisessä niin kuin ei-digitaalisessa myyntikanavassa, missä ollaan avoimia siitä, kuka lompakon omistaa, niin kuin yrityksille me emme arvonlisäveroa sitten tietyissä tilanteissa laita ollenkaan siihen hintaan, palvelun hintaan. Mutta tämmöisistä niin kuin
reaalimaailman toimintatavoista ja sitten myöskin näistä mahdollisuuksista, mitä niin kuin tällainen kryptovaluutta myynti myös mahdollistaa, niin siinä pitää sitten olla niin kuin tarkkana, että seuraa lain pykäliä. Ja sanottakoon tässä vielä, että se ei aina ole välttämättä lainvalvojillakaan ihan selvää, että miten ne asiat menee, että tähän verottajan kanssa keskusteluunkin käytetty eräskin hetki ennen kuin löydettiin oikeat vastaukset. No seuraavana sitten tästä NFTn luomisesta. Meillä on käytössä pääasiassa tällainen lisensointihinnoittelu meidän kuoseille, joissa on niin kuin aika ja tuoteryhmä rajattuna. Nyt sitten kun NFT luodaan niin kuin ikuisiksi ajoiksi lähtökohtaisesti, niin myöskin meidän piti tehdä semmoista niin kuin sisäistä jumppaa ja keskustelua siitä, että mitä me nyt sitten oikeastaan ollaan myymässä. Että ei me voida niin kuin meidän asiakkaille myydä ihan samalla setupilla, ja sitten vaan 2 vuoden päästä laitetaan perään sähköpostia, että sori, tätä NFTtä ei nyt enää ole, koska se ei niin kuin vaan toimi tuolla NFT-maailmassa. Eli meidän piti niin kuin ratkoa tämä tällainen niin kuin lisenssihaaste. Ja me tehtiin se sillä tavoin, että me mintattiin niin kuin mock-up-kuvat kustakin. Tai no ensinnäkin se, että meidän niin kuin NFT kattaa tiettyyn tuoteryhmään ikuisiksi ajoiksi niin käyttöoikeuden. Ja sen puitteissa niin meidän NFT onkin sitten valokuva tästä tuoteryhmän mokapista. Eli on kuva, missä tämä on tämä kuosi käytössä siinä tietyssä tuoteryhmässä. Että se on sitten niin kuin yksiselitteinen sille asiakkaalle, joka sen kuosin ostaa, että missä hän saa sitä käyttää. Toki tästä on myös sitten kirjallisesti sovittu ja kerrottu siinä NFT:ssä. Toinen tällainen haaste, mikä meillä oli ihan siinä vaiheessa, kun minttailtiin, mihin tullaan hieman tuonnempana, oli se, että ollaanko me tekemässä nyt mallistoa vai droppia. Se on niin kuin ensimmäinen sellainen kysymys, mikä oikeastaan tulee siinä minttausvaiheessa vastaan. Ja meillä nyt ei oikeastaan ollut siihen ihan hirveästi sanottavaa, eikä oikein vieläkään ole tietoa siitä, että kumpaa me ollaan tekemässä. Ensin luultiin, että tehdään droppi, mutta sitten todettiinkin, että tehdäänkin mallisto. Ja se käytännön ero siinä, ainakin meidän mielestä, oli se, että droppi pitää olla valmiina tiettynä päivänä ja sitten se lanseerataan tiettyyn aikaan. Ja sitä droppia voi ennakkomyydä sille omalle niin kuin fanikunnalle, että he saa ostaa sieltä vähän niin kuin kermat kuoria päältä. Mutta meillä kun ei ollut sellaista fanikuntaa missään Discord-kanavissa tai tämmöisissä niin kuin etukäteen, niin me päädyttiin sitten siihen, että mallisto on se, millä me lähdetään liikkeelle. Joo, ja sitten ehkä tämä on tavallaan tärkeä myös tässä NFTn luomisessa ja meilläkin ehkä sitten just tämän malliston luomisessa ehkä vähän se kipukohta siinä, että just sen anonymiteetin takia niin on aika hankala tietää tai muodostaa jonkunnäköistä käsitystä siitä asiakaskunnasta, joka on hirveän olennainen asia yleensä, kun jonkunnäköisiä tuotemallistoja tai vuosimallistoja kehitellään, että ketkä ne ostajat mahdollisesti on. Mutta että se varmasti on ollut meille ainakin se ymmärrys ja oppi tässä, että se on joka tapauksessa meille uusi asiakaskunta, ja
meitä niin kuin nuorempi asiakaskunta ja sellainen tulevaisuuden asiakaskunta. Et siinä mielessä se on niin kuin ehkä hyvä sitten, jos tähän lähtee, niin huomioida, että, että ne käyttäjät on hyvin ehkä erilaisia kuin ne, mitkä on sitten tavallaan tämä reaalimaailman asiakaskunta meillä, mutta että vaikka ei nyt vielä ihan osaiskaan, niin ehkä kannattaa ruveta lähestymään niitä, jotta oppii sitten kanssa ne oikeat tavat markkinoida ja oikeat tuotteet, mitä myydään ja niin edelleen siellä NFT-muodossa. No sitten muutama sananen tämmöisestä fyysisen ja digitaalisen maailman rajamaastossa pyörimisestä. Eli meillä tässä webinaarisarjassa niin yhdessä jaksossa keskusteltiin tai kuultiin, että kuinka 1/4 maailman väestöstä tulee viettämään tunnin päivässä näissä erilaisissa metaversumeissa ihan parin vuoden kuluttua. Niin tämä luo todella niin kuin suuren potentiaalin tälle niin kuin metaversumimaailmoille ja niiden kehittymiselle. Mutta toisaalta sitten kuultiin Kansallisoopperan ja balletin kokemuksista, niin kuin digitaalisista kaksosista, niin se oli ehkä semmoinen, niin kuin, miettien tätä luovaa alaa, niin sellainen realistinen ja reaalinen malli, mikä ihan oikeasti tuo sitten niin kuin sitä asiakashyötyä ja siinä säästää niin kuin sekä rahaa että vaivaa ihan todella niin kuin monella tavalla, kun on olemassa digitaalinen kaksonen niin kuin siitä lavasta, mihin tuotanto tullaan rakentamaan. Meillä niin kuin Patents from Agencyssä tämä kuosi, me mietittiin sitäkin, että mitä nyt sitten NFT tuo tämmöistä niin kuin erilaisuutta tai erikoisuutta verrattuna meidän tämmöiseen fyysiseen maailmaan. Ja todettiin, että varmastikaan nyt tällä hetkellä, ainakaan tässä pilottivaiheessa, niin ei juuri mitään. Että meillä niin kuin samat faktat koskien sitä kuosia ja sen kuosin suunnittelijaa, niin on tarjolla ihan niin kuin ilman NFTtä myöskin. Että nähtäväksi jää, mikä se arvo nyt sitten tulee olemaan. Toisaalta pohdittiin paljon siis sitäkin, että tietyllä tavallahan kyllähän me voitaisiin kuoseja myydä vaikka johonkin metaversumin käyttöön niin kuin tämmöisenä, minkä voi sitten jossain pelimaailmassa vaikka laittaa huoneensa seinälle tai mitä ikinä, mutta että tietyllä tavalla me nyt tässä kohdassa ei nähdä, että se olisi meille hyvä bisnes sit kuitenkaan, että me pystyttäisiin pyytämään riittävää hintaa niistä edes siellä OpenSeassa, missä ihmiset saattaa aika paljonkin maksaa erilaisista jutuista, mutta tästä kohti me ei olla niin tunnettuja ja brändättyjä siellä, että se olisi meille vaihtoehto. No sitten ehkä vähän näistä metaversumien epäkohdista ja kestävyysasioista, että näähän on sellaisia asioita, mitä paljon julkisuudessakin on ehkä nostettu esiin, ja toisaalta sitten semmoisia, mitä ollaan itse koettu tässä matkan varrella, että toistaiseksi niin kuin ehkä jokainen, joka on yrittänyt liikkua metaversumissa ja ei ehkä ole sellainen peli-ihminen, niin on huomannut, että ihan niin kuin mikä tahansa tietokone ei kerta kaikkiaan jaksa pyörittää niitä, että se liikkuminen ja navigointi on aika niin kuin kömpelöä. Ja toisaalta sitten niiden metaversumien välillä liikkuminen on vielä osittain mahdotonta, koska jokaisella metaversumilla on sitten omat systeeminsä ja avattajansa. Mutta et se on ehkä semmoinen tekninen juttu siinä. Mutta sitten toisaalta puhutaan niinku julkisuudessa paljon sit taas näistä niinku ekologisista asioista, niinku vaikka energiankulutuksesta.
ja se on helposti nostetaan just nimenomaan jossain bitcoinien louhinnassa ja muussa tämmöisessä niin kuin tikunnokkaa. Mutta että esimerkiksi nyt meidän tässä mintauksessa niin mintattiin 25 mikä se oli, Ethereumia. ja, ja, ja tässä nyt on tässä tekstissä mainittu Tesoksen niin kun, ja, ää, paljonko se kuluttaa hiilidioksidia, että samansuuntaisia lukuja, niin sitten loppujen lopuksi se ei kuitenkaan ole niin kovin paljon, jos miettii, että katselee jotain YouTubea tai TikTokia tai Netflixiä, että kaikki ihan semmoinen digitaalinen toiminta, mitä me tehdään tässä yhteiskunnassa, niin kuluttaa energiaa ja on sitä kautta niin kuin saastuttavaa, että ei niin kuin tämä metaversumit poikkea siitä millään tavalla. Mutta että me ollaan katsottu sitä kestävyyttä sit lähinnä siitä näkökulmasta, että minkälaisia niin kuin oikeudellisia ja tämmöisiä niin kuin etuja meidän suunnittelijat voi esimerkiksi heidän töitä myydessään niin kuin saada tämän metaversumin ja lohkoketjuteknologian kautta. Että enemmänkin sitten semmoista sosiaalista kestävyyttä. Ja tietenkin sinun monilla muillakin firmoilla varmasti on asioita, jotka voi olla hyödyksi. No sitten paljon tietenkin ehkä varoitellaan ja muuta, ja sitten just niin kuin alussa mainitsin, että helposti tulee niin kuin jossain kryptovaluutoista huijarit ja kaiken maailman epämääräisyys ja muu mieleen. Niin toisaalta niin kuin varmasti näinkin on, mutta business on aina bisnestä ja bisneksessä on aina omat riskinsä, on aina niitä huijareita ja hämärätyyppejä, että ei tämä sinänsä poikkea sitten mistä tahansa muusta bisneksestä sillä lailla, että toki se anonymiteetti tekee siihen oman vistinsä, mutta että ihan samalla kuin missä tahansa business-tarjouksissa, niin kannattaa muistaa se, että jos se kuulostaa liian hyvältä, niin todennäköisesti se on liian, tai niin kuin, että se ei ole totta, että aina pitää pitää sellaiset kriittiset kakkulat päässä, että mihin tahansa tarjouksiin ja ehdotuksiin ei kannata lähteä mukaan, että heti alusta lähtien, että mitä kokemattomampi on, niin sitä helpomminhan sitä sitten kaiken maailman huijarit yrittää viilata linssiin. Juurikin näin. Sen verran vielä korjaan ihan vaan tässä näin, että meillä on siis käytössä se Ethereum-lohkoketju ja sitten näitä transaktioita tehtiin se noin 25. Hintaa tälle on tullut, siis tähän ää, Ethereumin hinta vaihtelee tässä hyvinkin paljon, kuten kaikilla kryptovaluutoilla, mutta meillä näiden 18 NFT-mittaaminen niin maksoi semmoisen 260 Euroina. euroina. Joo. Joo. No sitten vähän tästä lopuksi vielä tästä potentiaalista, tai ehkä vähän semmoista yhteenvetoa, että mitä tästä koko hommasta nyt meille on jäänyt käteen. Että joka tapauksessa me ollaan nyt tehty se meidän oma mallisto ja se on se meidän kokeilu ja seurataan sitä tietenkin tiiviisti, että miten se sitten lähtee käyntiin ja tehdään sitten uudenlaista arviota siitä, että kuinka kauan tai miten meidän kannattaa jatkaa tai kannattaako meidän jotenkin laajentaa sitä toimintaa, mutta tämähän on hirvittävän kehittyvä ala, että koko aika asiat muuttuu, että sen takia on niin kuin tosi tärkeää seurata ja sitten tehdä erilaisia kokeiluja matkan varrella. Mutta että oikeastaan sitten tärkeimmät niin kun meidän vinkit nyt tähän olisi se, että tutustuu rauhassa asiaan. Sitten sen jälkeen tekee jonkunnäköisen arvion, että onko tästä meille mitään ja jos niin mitä. Ja sitten sen jälkeen tekee jonkunnäköisiä rajattuja kokeiluita, että mikä tapa voisi olla meidän firmalle toimia näissä asioissa. Ja tässä me ollaan nyt oikealle kerätty erinäköisiä linkkejä, mistä tähän asiaan voi niin kuin perehtyä paremmin. Eli tuolla ylimpänä on linkki noihin meidän aikaisempiin webinaareihin, että sieltä voi katsoa. Ja sitten tässä on erilaisia avointa verkkokurssia ja opasta ja muuta.
mitä kannattaa lueskella ja lisäksi huomioida sitten, että tuolla Humakissa on tällä hetkellä erilaisia koulutuksia asian tiimoilta, että kannattaa niitäkin seurailla. Ja sitten tuolla ihan lopussa vielä sopivat hashtagit, millä sitten löytää esimerkiksi Xstä ja Discordista sitten asiaan liittyvää keskustelua. Juurikin näin. Jumppa on nyt kertaalleen suoritettu meidän osalta. Tiedetään nyt todella paljon enemmän kuin 2 vuotta sitten tästä aiheesta ja kuten Kristiina sanoi, niin suositellaan kyllä ihan jokaiselle tutustumaan tähän aiheeseen ja tähän alaan ja paljon siinä on niin kuin potentiaalia ja tulevaisuuden kuluttajat kuluttaa asioita ihan eri tavalla kuin aikaisemmat sukupolvet. Ja se, että miten niin kuin maailma kehittyy, niin siinä mukana sitten niin kuin mekin yritämme täällä navigoida ja kannustetaan muitakin navigoimaan ja ottamaan käyttöön tämmöisiä uusia työkaluja. Mutta että privaattihenkilöinä todennäköisesti meidät seuraavaksi löytää tekemästä kokeiluja, että aika iso ponnistus oli tosiaan niin kuin yritykselle lähteä tyhjästä, mutta suurena antinahan tässä niin kuin alun perin olikin ajatuksena, että opastetaan myös muita. Ja tosiaan osoitteesta patternsfrom.fi niin löytyy haulla niin näitä materiaaleja tästäkin hankkeesta. Ei muuta kuin kiitos oikein paljon, että olet seuraillut tätä webinaarisarjaa ja tätäkin jaksoa ja onnea omiin kokeiluihin. Moikka! Moikka!